Hei, mä olen Marketta ja mä olen toiminut tässä Kiradigi-kokeiluhankkeessa Civilpointin projektipäällikkönä. Tämä hanke on tehty yhteistyössä Rapal Oyn kanssa. Hankkeen tilaajina on Kiradigin ohella toiminut liikennevirasto, Espoon, Helsingin, Tampereen, Turun ja Vantaan kaupungit. Tämä video on osa kehityshankkeen loppuraporttia. Tuotimme hankkeessa prototyypin, jolla simuloidaan määrä- ja kustannustiedon siirtymistä suunnittelu- ja kustannuslaskentaohjelmistojen välillä. Nykytilanteessa määrätieto yhdistetään kustannustietoa yleensä vasta suunnitteluvaiheiden lopussa. Tässä hankkeessa tavoitellaan toimintatapojen muutosta, jossa suunnitelmien päivittyessä myös kustannusarvio, eli suunnitelmien hintatieto, päivittyisi reaaliaikaisesti. Prototyypin perusideana on laajentaa InfraModel-formaattia niin, että se sisältäisi myös hankkeen massa- ja määrätietoja. Lopputuloksena me ollaan toteutettu rajapinta, jossa suunnittelujärjestelmästä uloskirjoitetaan määrätiedot InfraModel-formaattiin ja ne luetaan rajapinnan kautta kustannuslaskentajärjestelmää. Palautetietona kustannuslaskentajärjestelmästä voidaan uloskirjoittaa kustannustiedot ja tuoterakenteet ja vastaavasti tallentaa ne takaisin suunnitteluohjelmistoon. Seuraavassa simuloidaan määrätietojen uloskirjoittamista Trimble Novapoint-suunnitteluohjelmistosta InfraModel-tiedostoon. Tämän jälkeen määrätiedot olisi sisään luettavissa Fore-kustannuslaskentaohjelmistoon.
Jatkokehityksenä inframodel-formaattiin tulisi lisätä attribuutit massa- ja määrätietojen siirtämiseen sekä tiedon palauttamiseen kustannuslaskentajärjestelmästä. Kustannus- ja resurssitietoja olisi mahdollista visualisoida myös suunnitteluohjelmistoissa. Tämä vaatii toki ohjelmistokehitystä. Annamme mielellämme lisätietoja hankkeesta tai lue lisää Kiradikin sivuilta.